Jalkapalli. No niin. Kups. Ei kun kups. Rupsuveitikka. Hups. Oho, kups. Piru vei ei ollut hups, kun se olikin kups. Mikä vittu se oli? Rovaniemen rupsi. Kouvola kupsi. Kuopion hupsista heijakka. Jos se olisi Kouvola, se olisi kops. Jos se olisi Kiteen, se olisi kips. Koska ne kaikki pelaisi vastakkain, se olisi kips, kaps, kups. Mikä se kaps olisi? Kaarinan kaps. Ja kupsista heijakka. Kipsistä huijakka. Onko täällä se urheilukenttä? Onko tää Väinölänniemen stadioni? Eikö tää näytä stadionilta? Stadion mun stadioni. Ei vittu ollut. Väre-areena. Miksi mä huijattiin?